Henry. Arvoisat taiteilijat, tämä oli hänen ensimmäinen julkinen esiintymys. Se johtuu siitä, että täällä oli Jalkasten kolme veljestä samanlaisena paikallaan. Oli tämä muuttipäivä. Haluatteko antaa Helmille vielä oikein lämmimmät aplodit? Haluatko kiittää yleisöä? Kiitos paljon kaikille. Hän on vähän hiljainen sitten, mutta laulaa helvetin hyvin. Onko meillä tässä joka tapauksessa hänen ensi esiintymisensä tapahtuu Savossa ja kiitoksia paljon Helmi. Kiitos onnitteluun myöskin hienosta esityksestä ja kaikkein ihmisten rakkaus ja ystävyys ja kannustus oli sinun puolellasi. Kiitos yleisölle myöskin, olen aikaisemmin tuonut esille.